Etsitkö henkilöä, joka on täsmällinen, joustava ja media-alalla monitaitoinen? Olen Noora Holmberg ja olen tässä vakuuttamassa teille, että olen hyvä valita työntekijäksi. Mikä on koulutuksesi? Olen media-assistentti ja olen erikoistunut animointiin ja graafiseen suunnitteluun. Onko sinulla alalta työkokemusta? Olen ollut Ylellä kesätöissä, jossa tein muun muassa animointia. 2 minun työstäni meni Yle Areenaan. Mitä on vahvuuksiasi? Osaan 3 eri kieltä, suomea, ruotsia ja englantia. Ja kan praata alla språk whenever I want to. Ja olen nopea oppimaan. Olen tehnyt Photoshopilla tällaisen mallin, jolla voin erikseen esitellä eri ohjelmien osaamistaitoani. Koko video on kasattu yhteen käyttäen Premiere Prota. Kiitos ajastanne ja toivottavasti kiinnostuitte. Yhteystietoni löytyvät sähköisestä CV:stäni. Toivottavasti otatte yhteyttä.